Morjes! Mä olen Samuli ja tässä videossa unboxataan ja asennetaan Noctuan NH-D15 AM4 Edition prosessorikuuleri nykyisen stokkiprosessorikuulerin tilalle. Eikä mä oon tosiaankin tähän asti aina mennyt vakiokuulereilla, mutta nyt ajattelin repästä ja laittaa saman tien parasta mitä saa ainakin arvostelujen mukaan, että se jää sitten nähtäväksi. Mä harkitsin ensin AIO-tyyppistä vesijäähyä, eli semmoista suljettua systeemiä. Mut sit mä netistä vähän lueskelin ja kaverilta kyselin ja totesin, että Noctua on itse asiassa parempi ja varmatoimisempi kuin moni AIO-vesijäähy. Niissä kuitenkin aina vuotomahdollisuus ja kuulemma jonkun verran pumppuvikojakin. Eikä siinä lähdetään unboxaamaan tätä tästä ja katsotaan mitä laatikosta löytyy. Sieltä salpa auki. Noin. Sieltä tulee heti lisävarusteet ensin, eli siellä on lämpötahnaa ja mitä me tästä katsotaan kun avataan laatikko. Eli tässä meillä olisi sitten näköjään onnittelut ostitte jäähyn. Secuvir kiinnikkeet. Todennäköisesti toivottaisiin noin emon taakse tulevat, se selviää pian. Siellä on lämpötahnaa ja Y-splitterit, niin saa molemmat tuulettimet tossa ja työkalut löytyy näköjään myös. Se on semmonen. Sitten styroksia. Täällä on itse heatsink. Siellä on toinen tuuletin. Se on vissiin tyhjä. Eli katsotaan tuuletin ensin, eli NFA 15 PWM ohjattu Noctuan ropelli. Tattaraa sieltä 140 millinen. Hyvin pyörii juu. Sitten itse kuuleri. On kyllä jämptiä pohjalaatikkoja tässä. Tuntuu hajoava enemmän kuin aukeava. No, Hessus varilettaa iso. Pitäis kyllä mahtoa jää huimat 5 milliä tilaa. Oikein katon kotelospekse eli Fractal 4 kotelona. Kilisee pohjasuojat pois. Siellä on toinen tuulete. Semmonen. On se melkoinen mörky. Luulisi olla lämmön katoava prosessorista tehokkaasti. Mutta mennäänpä sitten vähän tarkemmin tähän Noctua. Eli tää on tosiaan mallilta Noctua NH-D15 ja tehty AM4-kantaisille prosessoreille eli pääasiassa Ryzeneille. On saatavissa totta kai myös Intelin LGA-kannoille ja muille AMD-kannoille. Tää Noctua on vähän se olon, että tässä olisi yhdistetty 2 jäähyä samaan niinku jäähyyn. Niin kuin tavallaan varmaan onkin ja silloin haettu tuota maksimaalista lämmön poistua. Tässä on 12 heatpipea yhteensä, eli 6 per jäähy. Ja molemmilla jäähyillä on oma tuuletin ja näitä saa ihan vapaasti sitten siirrellä mihin haluaa. Mikä on paras, että lähinnä jos tää on nyt tässä niin muistien tiellä se voi olla, vaikka täällä onkin muisteille tämmöiset pienet slotit leikattuna, mikä on todella hyvä asia. Painoa täällä on 1320 grammaa, eli tää on melkoinen mörkö. Ei se nyt emolevyä varmaan vie mukanaan, mutta painaa kuitenkin. Kaikkiin koteloihinkaan tää ei varmasti mahdu, sillä korkeutta täällä on 165 milliä pystysuunnassa ja 150 x 161 pituus ja leveyssuunnassa, joten kannattaa varmistaa etukäteen ennen ostopäätöstä, että mahtuu varmasti koteloon sisälle. Tuulettimina tässä toimii Noctuan NFA 15 140 mm tuulettimet, PWM ohjatut ropellit, joiden melutaso on siinä 19-25 desibelin tasolla nopeudesta riippuen, mutta todella hiljaiset siis jopa täysillä. Maksiminopeus näillä on 1500 kierrosta minuutissa, tai sitten tuolla LNA
eli low noise adapter, eli pudottaa siis vaan jännitettä näiltä, niin se maksimikierrosnopeus on 1200 kierrosta minuutissa. Mutta tosiaan kuten sanoin, niin nämä on jo niin hiljaiset valmiiksi, että en aio todellakaan uhrata yhtä jäähdytystehoa sen takia. Mukana tässä tulee sitten, niin kuin tuossa alussa näkyykin, niin näitä haarutusjohtoja, eli tarvitseko yhden liittimen emolevyltä, niin se piisaa näille. Sitten täällä on myös tätä lämpötahnaa, tämä on tuolla samassa tietenkin, eli NTH1 lämpötahnaa Noctuan omaa. On kehuttu todella paljon, että sillä sit saa sinne kiinni emolevy noilla Secufirm kiinnikkeillä. Eiköhän ruveta asennushommiin. Elikkä muistakaa maadottaa ittenään ennen kuin rupeatte tekemään mitään hommia paljon elektriikan kanssa. Eli koskette vaan johonkin pistorasia maadotufliuskaan tai metalliseen hanan tai johonkin maadotettuun kohteeseen. Ei kai, siinä ruvetaan tätä vanhaa kuuleria tästä nyt ensin purkamaan ja putsutaan sitten tahnat. Tuolta vipu auki ja johto irti. Tässä on varmaan taas tämä tilanne, että näytöohjaaja lähtee ensin, että saadaan tilaa. Varsinkin kun tuo Noctua tulee, niin voi olla aika tiukka sovite. Katsotaan mitä joudutaan tekemään. Sieltä ja sieltä lähtee. Noniin, sitten kokeillaan tästä toi RGB-johto tosta. Heippa, sinne meni näyttiksen päälle. Noin. Siellä on tahnoja. Sitä ei viitetty heittää näyttiksen päälle. Elikkä sit pitää irrottaa noin vanhat kiinnikkeet tästä. Noin. Sitten putsataan tahnat, kun ollaan saatu tämä kiinnikkeet irti tästä. Mä oon ihan vaan paperilla yleensä noitosta nypännyt. On yleensä ollut ihan hyvä, että varovasti totta kai. Pyyhkii ensin reunat, ettei se murenne tosta mihinkään muualle. Vähän nyt tonne väliin murenne. Puolellaan pois. Vaihdetaan paperiin. Tää on siis ihan vaan aitoa lampia. Nyt tuli mainos. Ei näillä tilaajamäärillä kyllä saa vielä ihan mainostuloja, mutta ehkä joku päivä. Sitten kertakiellon päälle. Vähän siihen jotain jää vielä. Puhalletaan loput. No ei ainakaan jäänyt emolle nyt. Okei. Nyt kun meillä on paljas prosessori siellä, niin laitetaan sinne sitten tahnaa. Ihan näissä Noctua-ohjeissa täällä niin on, että 4-5 mm kokoiselta alueelta keskellä, eli sillä mennään, luotetaan Noctuaan. No, täällä on hienot merkitkin. Oikein metallia, jumalan kautta. Kallista metallia. Täällä on noita kaikennäköisiä klipsejä.
Tai ehkäpä mä iskitäänkin noin kiinnikkeet ensin, niin tuo tahna tässä turhaan sit oleskele. Täällä on vähän spacereita ja ruuveja. Mites päin nämä nyt sit on menossa tonne? Isommat tulee niin kuin noin päin. Tonne sisälle päin. Katsotaan. Juu, ei toivoakaan näillä. Vai onko? Onko meillä toivoa? Ei meillä. Tässä laittaa noin päin. Niin kuin sen kuuluisikin laittaa. Juu. Täällä on vähän konkkia edessä. Mennään lyhyemmille. Elikkä nää tulee nyt siis tohon, missä Rossun vipu on, niin niille sivulle ja karvapuoli sisälle. Elikkäs noin. Mitään taustalevyä tähän sitten ei tullutkaan. Ja noitten alle tulee totta kai noin nämä spacerit. Siis muuten vähän tämmönen hazardiviritelmä. Ruuvit karkuun. Niin täällä on työkalukin. Käytetään sitä. Eli tommonen yksi kappale. Elikkä siitä laitetaan Rossun vivun puolelle nyt eka kiinnike. Noin. Toinen. Kiristellään sitten myöhemmin. No, ei kannata vettää ihan pohjaan tietenkään vielä, että saa tuntusta tuohon. Noin, kiristellään ne siitä kevyesti. 0,6 newtonia lukee ohjeessa, että se ei oo kovin. Tälläkin varrella tulee jo. No niin, eli eka kiinnike on nyt kiinni. Sitten pistetään toinen. Kadutin sen jo. Ei kun se on jo siellä. Eli tosta nuo korokkeet tonne ja ruuvia perään. No, se lähti sinne. Taas ohja pois tieltä. Kukapa sitä ohjeita tarvitsee. Paitsi aina vähän välillä. No ja sitten toinen. Ja pieni kiristys. Nois siellä. Sitten pitäisi ruveta sovittelemaan tätä möhkälettä tonne. Katsotaan. Niin juu. Katsotaan mitä tulee, mutta tahnat ensin. Elikkä siihen tommonen pienen herneen kokoinen. En tiedä tuliko jo liikaa, mutta sen näkee sitten. Ja tämän pitää olla puhdas tämän pinnan. Siinä on äsken mun sormenjälki, mutta pyyhkäsin sen mikrokuituliinalla pois. Itespäin haluttais. Nyt on ainakin tekstit oikein päässä laittais noin. Ja tuolla on tuuletin vähän edes ruuville. Otetaan se. Se pois. Tästä nämä toimii. Noin ne toimii.
Noin. Elikkä se siihen ja vähän levitetään tota tahnoa. Noin. Sitten vedetään ruuvit vuorotellen tasapainoisesti kiinni. Sieltä aloitus. Kato, ramitkin mahtuu kevyesti alle. Kiristellään tosiaan vuorotellen. Niin tulee sitten tasaisesti. Se meni kiinni. Se meni kiinni. No, se oli siellä. Ei se nyt niin iso ole, mutta on se nyt huomattavasti tätä ammeden normaalia isompi. Vie vähän tilaa. Sitten laitetaan varmaan ropelli takas. Puhaltaa tonne päin taaksepäin. Saa tosta toi ropelli imeä lämmöt ulos. Se onkin helppo systeemi se. En tiedä menikö vähän alas. Taisi mennä vähän alas. Tää taas uusiksi. Vaikka siihen. Toinen puoli onkin lukittautunut siellä valmiiksi. Se on vähän ylempänä OCD-tulille ja vähän alemmas. Noin. Sitten toinen ropelli. Pistetään se vaikka tohon, kun se kerran mahtuu siihen, vai mahtuuko? Hiina ja hiina muistit on vähän niinku... Olisi vähän niinku tuossa lähellä. Kai se siinä silti hyvä. Apinoidaan tuosta toisesta mallia, miten näitten kuuluisi olla. Nyt menee kyllä apinointikin pieleen. Noin. Sitten tätä tonne. Ei se vähän korkeammalla kuin tuo toinen. Parempi sekin kuin miten. Noin. Noin. Siellä se on ihan hyvässä sovussa. Sitten noin kaapelit. Eli toinen näistä on nyt toinen. Siellä oli nyt vaan yksi. Tuolla. Nää on näitä low noise adaptereita, nämä yksittäiset. Niitä me ei nyt tarvita tällä kertaa. Saa toki laittaa jos haluaa, mutta tarvitaan vaan tämä Y-splitteri. Otetaan tuolta tuulettimien johdot ja pistetään tänne haaraan. Sinne ei mitään lukkoa ilmeisesti. No, eipä sitten sieltä kukaan käy repimässä. Onpas mukavassa paikkaa nyt toi, kun on tuolla alla. Että nautin. Irrottamaan tätä ei lähdetä enää. En ainakaan tahdo. Otetaan toi flektin johto tosta. Jos sais vähän tilaa. Toki sekin olisi taas yhtä hankala.
Oho, se meni sinne. Toinen takaisin. Noin. Katsotaan, että johdot on ihan ropelleiden välissä. Sitten näyttis takaisin. Nyt tulee ahdasta. Ei sinne päinkään ahdasta vielä. Hyvä väli. Käytetään hyvää Noctua työkalua. Siellä se on. Sitten vaan myllykäynti ja katsotaan mitä tapahtuu. Hyvin lähti pyörimään. Katsotaan seuraavaksi vähän miten lämmöt nyt käyttäytyy. No niin, eli tässä meillä on nyt sitten kuuleri asennettuna. Noctua pyörii koneessa ja tässä on nyt työpöytälämmökota hetken aikaa ollut päällä, eli tuommoista 3,640 näyttäisi. Ihan peruslämmöt. Ne oli sinne ehkä aavistuksen korkeammat tuolla normaalilla kuulerilla. Mutta laitetaan täältä nyt rasitus päälle ja katsotaan mitä rupeaa tapahtumaan. CPUn käyttö siellä hyppäsi tappiin tietenkin. Se sitä rupeaa rasittamaan, niin ruvetaan seuraamaan tota lämpötilaa. No niin, ja niin kuin huomataan, niin toi lämpö pysyy nyt tuossa 60 kieppeillä aika tasaisesti, että Noctua toimii hyvin. Otetaan tuolta vielä rasitus pois ja katsotaan miten tuo lämpötila tippuu tuosta. Sieltä laski rasitus nolliin ja sieltä lähti lämpötila putoamaan. Tämmöstä tehtiin tällä kertaa ja mä oon Samuli ja jos tykkäät sisällöstä, niin tilaat toki kanava ja seuraa Instagramissa ja Facebookissa. Se on moro!